Jos minun FPS on 14, se on sama. Eli tuommoinen pelautiin. Sneak hackeri. Ihan sama mulle. Ihan kiva. Tämä peli me pelataan vielä ja sitten me otetaan hieno sijoitus. Sitten me joudumme lopettelemaan ja katsotaanpas vielä nopeasti toi panikamin. Tai ei, ollaan vielä vähän aikaa. Ollaan semmonen nopea kauan vielä. Todella pitkään ollaan. Toi kai jos se fly häkkää, niin tänne se ei pysty fly häkkäämään. Tai se pysyy. No se on kyllä se fly hackeri meidän puolella, eikö se sneak hackeri meidän puolella. Se tulee aina tänne. Tänne se on. On eikä tossa saa bännit. Ei mene pois. Syö sitä suuppia. He's noble. Mennä tuonne nopeasti kämppiin. Kämppimään tultiin ja toi kai XI kuoli. Se kuittas. Koska toi Nobo on tuolla, mä eikä ehkä tappaa sen. Mä tappaisin sen jo. Et saa Nobo kiinni. Mikä pääset ton Noboon selkään. Nuupimies. Standardsford. Meikä sais. Nice. Voitti. Vika tappo. Lol. Otetaan brute. Mutta näin. Meikä vetää täällä paljon nopeampaa. Meikä vetää täällä ympäri ihan kunnon vaan täällä. Lololo. No niin, lol. Aloitetaan. Mulla on huono FPS, entä jo miksi? Viime videolla mä vasta kokeilen, että mikä on sopiva, millä mä pystyn vasta kuvaamaan. Täällä voi kämpätä ihanasti, mutta mennäänpä tappelemaan porukkaa. Mennään irhaamaan porukkaa. Jotkut assassineja. Miksi he ovat assassineja? En tiedä mitään hyvää. En ole ikinä käyttänyt assassiinikittiä. Ei puhuta kovaa, koska this is noob. Nobo. Hei, mitä se jätkä tuli tän? Joku jätkä tuli tän jo. Täällä on kauheat teurastukset menossa nyt. No joo, lol. Tulkaa Waterille. Tullaan tänne. Tiedätkö, meikä voi käyttää tätä? Kiitos, meillä on 1 HP. Meinasin just kuolea. Mä oon sinisten puolella. Mä olin just kuolemaisillani. Kunnes meikä tulen tyyppi. Tossakin tyyppi. Ohohoho. Lol, GG. GG.
Katsotaanpas kuinka pitkään videota on mennyt jo. 5 minuuttia. No, me aletaan lopettelemaan, että kiitos kaikille, ketkä katsovat. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava, jos ette ole vielä se tehnyt, kunhan minä saan sen kanavan tuonne. Mutta meikäläinen oli Syke, että siihen asti se olisi. Moikka!